kehittää sitä kuntoa, että ne on hyviä harjoituksia, vaikka se olisi ihan täydessä iskussakaan. Vaikea paikka kaiken kaikkiaan. Harmi, että Mona Lisa ei tämän päivän kilpailussa. Leena Nurmi ja Andrea Julin. Siellä on yhtenä osapuolena, tai osastona on kilpailut. Mistä asetelmasta nämä naiset oikein lähtevät tähän kisaan? No, Andrealla on ollut erittäin hankala syksy ja alkukausi on ollut pitkään pois kilpaladuilta ja nyt on sitten viime aikoina päässyt takaisin. Ja Leenalla on ollut niin kuin sieltä kauden alusta saakka hyviä hiihtoja, että siinä on ero. Miksi normaalimatkat kääntyvät Leena Nurmelle? No, sanotaanko, että molemmilla naisilla he on parhaimmillaan sprintissä ja oikeastaan ollut, että miten pidempi matka, niin se ei ole heidän edukseen, mutta jotenkin se eilenkin se hiihtäminen, Leenan hiihtäminen oli ehkä vähän rennompaa ja paremman näköistä minun silmään. Yksi osa-alue tuolla on kiri ja tässä on taktiikastakin puhuttu, niin luuletko, että naisten kilpailu voisi mennä loppukirikamppailuun? No kyllä se voi mennä. Tässä koko ajan lunta tulee ja kyllä se siitä joukosta irti pääseminen saattaa olla hankalaa sitten ihan sen kärkikamppailun osalta, että varmasti siellä niin kuin eroja tulee siinä koko joukossa, mutta sitten kun puhutaan ihan kärkikamppailusta, niin uskon, että voi mennä jopa kiriin. Tänään kun mennään perinteisellä tätä lunta tosiaan sateella. Eilisessä kilpailussa Laura Alba ja sitten siinä on Leena Nurmi tuossa eturivissä. Eturivi esitelty ja sitten tässä kilpailun edetessä katsomme, mihin suuntaan tämä homma kääntyy. Ja ketkä sieltä mahdollisesti pystyvät nousemaan ihan tuohon kiivaaseen kärkikamppailuun mukaan. Naisten 20 kilometrin yhteislähtökilpailu. Siitä survaistaan sukset ladulle ja menoksi. Rokki pauhaa Möyrinne hiihtokeskuksessa ja tämä rata sai kehuja eilen. Ja ihan varmasti tämä rata tulee erottelemaan tänään ne parhaat. 8 kierrosta on raju rutistus tietysti tuonne mäen päälle, puskea aina se ylämäkiosuus. Ja sitten vielä tämä stadionille tultaessa on tuo yksi hyvä jyrkkä nousu, joka niitä voimia syö. Tänään on ladulla kyllä haastetta naisille tarjolla, että nyt tämä lumisade on aiheuttanut sitten myöskin sen, että se on vähän Andrea Julinin kiri tuolta mäen päältä, että pystyi siellä tämän selkeän eron ja sitten myös tuossa tasaisella, mikä on tuossa laskun välissä, niin siinä pystyi tulemaan tasatyöllä. Nurmi tuli myös siihen aivan Hokkasen kantaa kiinni Juliin, 5 metriä irti. Pitkänen yrittää saavuttaa karkulaista ja Julinin isku on ollut viimeisellä kierroksella hyvä ja se on tuonut eloa tähän kärkeen. Rahkola, Nurmi hieman jäivät siellä ylhäällä, kenties liikaa. Tuossa näette nuo erot. Kärki on jo mäen päällä. Julin on karkaamassa voittoon tässä kilpailussa. Näin on. Muutaman metrin ero siellä tuli. Kiinni, että kyllä se semmoinen terävyys, mikä hänellä tuossa koko päivän on ollut tuossa hiihtämisessä, niin sen niin kuin näkyy. Se näkyy. Siellä. Kyllä, ja hän vahvasti lähti iskemään viimeisellä kierroksella. Ja sieltä Nurmi on tullut Rahkolan ohi. Andrea Julinille uransa ensimmäinen Suomen Cupin osakilpailuvoitto on tulossa täällä Möyrillä naisten 20 kilometrin kilpailussa. Julinilla ero toisena olevaan Heini Hokkaseen on. Se on 20-30 metriä, jo peli on selvää ja Nurmi yrittää saavuttaa Mariana Pitkästä, joka on kolmantena. Näin on loppusuoralla jo Andrea Julin ja hän tulee ilahduttavasti voittamaan tämän kilpailun vaikeuksien jälkeen. Eli tämä kausi on hänellä nyt vahvasti menossa parempaan suuntaan ja Nurmi työntää loppusuoralla ohi Mariana Pitkäsen ja yrittää vielä saavuttaa Heini Hokkastakin, mutta jää Hokkasen taakse. Näin maalissa voittaja. Andrea Julin ja Nurmi tulee varsin lähelle Hokkasta, mutta Hokkanen pelastuu täpärästi tuossa monon verran ennen Nurmea maalissa. Nurmella tosi vahva loppusuora, Pitkänen neljäs, Rahkola viitte vielä. Tulokset Julin, Hokkanen, Nurmi, kärki kolmikko, Pitkänen, Rahkola, Pajunoja, Ukkola, Hämäläinen tällä sivulla ja seuraava sivu tässä näin. Leena Nurmi tuli ahnaasti tämän loppusuoran ja siellä mäen päällä ero Hokkaseen oli vielä varsin suuri, mutta loppukirissä
Nurmi pääsi lähelle ja taisteli tiukasti Hokkasen kanssa jopa kakkossijasta, mutta Hokkanen niukasti maalissa ennen Nurmea. Heini Hokkanen oli tässä myös aktiivinen tämän kilpailun aikana, niin kuin oli Pitkänen ja voittaja Juliinkin. Mua ilahdutti tuossa Julinin hiihtämisessä just se, että niin kuin mikä oli jo eilisessä kilpailussa, että hänellä oli sellaista, niin kuin, sellaista, hän oli paljon aktiivisempi ja aggressiivisempi oloinen koko ajan siinä hiihtämisessä. Kolmas sijasta tänään. Kuinka paljon olit laskenut sen varaan, että olet tuossa ihan lopussa vahvoilla? Kiitos. No en tiedä. Kyllä tiesin, että jos tullaan tuohon loppusuoralle, niin on vahva, mutta olin puolet kisosta varmaan rehellisesti sanottuna ihan jojossa, että eilinen paino ja ei toi rataa ehkä tämmöiselle rimperille ihan vahvin, että sinänsä ihan ylpeä on itsestäni, että pystyi roikkumaan. Niin, siihen nähden nimenomaan, niin minkälainen maku tästä kilpailusta jäi, jos kuvailet vähän sitä hieman? Jäi semmoinen kumminkin tasainen suorittaminen, että jaksoin tavallaan koko ajan kuitenkin, vaikka taktisesti annoin tavallaan siellä väen päällä siimaa, niin tiesin, että pystyn laskemaan kiinni ja silleen osasin jakamat voimat oikein, niin ihan semmoinen tasainen suorittaminen. Miten kausi jatkuu tästä? No nyt on pidempi treenitauko, että sitten on Trondheimissa Skandinaviakappi tuossa helmikuun lopussa, niin sinne asti Huokatissa treenailen ja toivottavasti löydän sieltä huippukunnon. Hyvä, kiitos. Kiitos.